Suomen aakkoset. A. Appelsiini. B. Bussi. C. C-vitamiini. D. Delfiini. E. Etana. F. Flamingo. G. Gmail. H. Hevonen. I. Intia. J. Joki. K. Kirsikka. L. Leppäkerttu. M. Mansikka. N. Norsu. O. Omena. P. Päärynä. Q. Katar. R. Ranskalaiset. S. Sitruuna. T. Tipu. U. Uni. B. Vesimeloni. V. Wifi. X. Ksylitoli. Y. Yö. Z. Zara. Ruotsalainen O. Oman. Ä. Äiti. Ö. Ötökkä.